Terve. Terve. Niin joo, mä oon vaan kattellut, että ei ole vielä ilmestynyt ne fältit, jotka piti jo meidän kartanolle, jotka piti syyskuussa ja tulla takaisin, mutta Joo, tuota, kato, niin, joo. niitä kanssa kävi Sillisen kanssa, kato, kun Esko päätti vielä välttätä. Esko, en mä nyt Eskolle niitä tietääkseni ole lainannut. Esko nyt otti ne lainaksi tuosta, niin kun vetäisi kerran ympäri sen kotoluhdan siitä, että kato, se piti laittaa siinä mitään, mutta kun tuollaiset ei ne kuule niin saatana halpoja, ei ne vältikkään. Tiedän, mutta onhan teilläkin vielä se meidän itsesitoja ollut teillä jonkun aikaa ei, jo. Se on meillä ollut 30 vuotta. Mihinkä se on lainattu? Se on teille 67. Ei ole näkynyt meidän kartanolla itsesitoja pitkään aikaan. Onko sä pöhnässä? Tuolla on siellä vanhoja. Ei kukaan käytäkään, mutta vanhoja iän kaikki se meidän muori sitä kysyy, kun muori kysyy, että eikö se saa sidottua kengänpaulojaansa? No kyllä se kengänpaula sitoo, tämä oli vitsi. Niin pitäisi tuo itsesitoja saada takaisin, niin voitaisiin ne vältikin palauttaa. Pikkuhiljaa rupeaa vituttamaan, kun te veljekset pöhnäätte vaan ja jätätte tavarat palauttamatta. Meillähän ei ensinnäkään edes koijota mitään. Koska sä oot viimeksi saanut traktoria selvinpäin? Traktoria ajanut? Ei sukaan mennyt traktoria ja pöhönä saatana koskaan. Ei, kun selvinpäin. Siis selvinpäin? Niin, mä tykkään vaan, minkä tähden sitä pitäisi selvinpäin ajaa? No ei, mä vaan tykkään, että tulisit sen verran joskus, että olisit selvinpäin, että palautat tuonne äkehekkiin, joka tuossa kesänä. Nyt oli huonot jouhtiäkehit, että mä nyt sillä romuraudan aina vanha kiljunkeittäjä, täällä nyt rupeaa ensimmäisen kiven haittaamaan. Kiljun, sehän on sallittua. Kiljunkeitto, se on kyllä kotiviiniä. Teillä on kotiviiniksi, minä sitä sanoisin, ja lääkkeheksi ja seuraksi, sitä otetaan. Kirikoltakin hakova klopikkiljua teillä kuulemma ja maksevakin siitä jotakin tonkka kaupalla hakevat. Jos mä sanon suoraan, kuka sitä meiltä hakoo, niin se on sun äitees, perkele, eikä kukaan muu. Klasista koko ajan, että kiljukauppa käy teillä koko ajan häkää. Äitees sitä hakoo sen hyvinvoinnin eteen, sitä harrastetahan täällä. Verolautakuntakin mahtaa tuohon sanoa, kun se sinne käryttää. Vaan saatana palauttaa ne vältit perkele, että mä en pikkuisen raihaan. Näkis sen itse sitoja joskus tuosta kapihalla, niin jolla rupeaa olemaan saatana, kun varmaan Isofaadis kaupitellut sen saatana Lavuan markkinoilla jo vittu 70 vuotta. Sellaista rupeaa huutamaan, kun se on ollut haudaskin jo kohta 27 vuotta. Sen takia mä sanonkin, että sellaista rupeattaisiin källäämään. Sepä se, ja rahat on jo ollut haudas varmaan saman aikaan. Jollakin vehkeillä voi olla jotakin museolaistakin arvoa vielä, että Kyllä näin on, kun on Isovaarille palautettu. Sitten meillä on varaa välttiä ostaa itselläkin. Haisen nyt saatana pahalle. Sä oot tyhmä. Kusipää. Vittupää. Haista paska. Saatana. Mene nyt kotiin. Perkele.